Morjesta! Tänään olisi luvassa moottoriasennusta eteen tähän cruiseriin. Eli tästä tulee nyt tuplavetonen. Mä kerkisin tätä aloittelee jo, eli mä nappasin eestä tuon vanteen pois, sitten jarrut pois. Otin lokarinkin pois, kun mä sen korjaan. Se on tuolla. Mä sitäkin voin kohta näyttää, että miten ton saa korjattua helposti ja kestävästi. Mutta joo, elikkä no ihan ensinnäkin täällä oli tämmöset suojatulpat, tommoset vaan tuolla päissä, mikä piti ottaa pois. Et saatiin esille tää, no käytännössä pitkä pultti, mikä tässä on, mikä menee tän etuvanteen läpi. Ja tossa on sitten sille mutteri. Ja täällä on mulla vielä puolella tämmöset holkit tuolla. Tavallaan keskitysholkit. Tää toinen oli pikkasen pisempi muuten. Tää oli ihan 2-3 milliä pisempi tämä jarrulevyn puoleinen holkki. Sitten jos joku joskus sitä purkaa, niin tietää ton asian sitten. Mutta joo, mä nappasin tästä tosiaan tuo levy jo irti ja siirsin tuohon moottoriin. Mutta tässä oli sellainen juttu, että näissä oli pikkasen eri jako tuolla näillä pulteilla. Eli mä porasin noihin vaan isommat reijät kymmenviileesti, että sain sopimaan. Jos oli pikkasen heittoa, ihan jotain 3 milliä tai jotakin. Ei nyt iso heitto ollut, mutta semmonen, että ei mennyt ihan suoraan. Mutta joo, kun saatiin tää tästä pois, niin mä kokeilin sovittaa tuota. No tässä nyt on sellainen juttu, että näillä on leveysero semmonen 2 senttiä. Näillä noin sentti per puoli suurin piirtein. Ja sen takia tämä moottori ei tonne sovi heittämällä. Mut mä ratkaisin ton ongelma aika yksinkertaisesti. Mä näytän kohta. Mä nyt äkkiä näytän tuo ero, elikkä jos mä nyt pystyn näyttää, elikkä tämä on noin 2,5 senttiä. Ja täällä on semmonen 1,5 senttiä. Eli näissä on sama rengaistus, samat vanteet, ne on justiin saman levyiset nämä renkaat. Eli tämä on noin 2 senttiä leveämpi kuin tämä. Eli meidän piti saada levitettyä tätä haarukkaa täältä. Semmoinen noin 2 senttiä. Ja se homma hoitui helpoiten pullotunkilla. Eli näin vaan. Ja tää on suhteellisen suoran näköinen vielä, vaikka 2 senttiä sitä levittikin. Että periaatteessa tästä nyt ei ole niinku mitään haittaa luultavasti tän toiminnalle. Mutta joo, nyt se sopii tuo moottori sinne. Mutta sitten seuraava ongelma on sitten jarrujen kanssa. Mutta lyödään nyt tuo moottori tonne paikalleen seuraavaksi. Moottorin kiinnitys tapahtuu ihan tämmöisillä M12 pulteilla. Nämä on 3 sentin mittaiset ja pitää laittaa aika paksut prikaat tähän näin, että kierteen pituus riittää tuolla moottorissa. No nyt on moottori paikallaan ja se meni sinne helpostikin. Mutta nyt on tää jarruhomma. Elikkä tässä on nyt sellainen ongelma, että tää jarrulevy on nyt huomattavasti sisempänä kuin mitä oli aikaisemmin. Elikkä no tässähän näkeekin se ongelma jo. Eikä me tarvitaan tänne väliin jotkut spacerit. Että saadaan tää satula oikeaan kohtaan. No tuo ongelma nyt oli äkkiä ratkaistu. Elikkä mä pistin tonne vaan M10 mutterit tuonne väliin. Ja nyt se on ihan hyvä. Ihan hyvän näköinen tämä. Ei nyt ihan täydellisesti keskellä, mutta lähestulkoon. No juu, se on oli tämä ongelma ratkaistu. Tällä lailla.
Sitten meillä on seuraavana vuorossa sähkökytkentöjä. Eli meidän pitää kytkettää vanha moottoriohjain. Eli se oli tämä 30 ampeeria. Eli tänne pitäisi kytkeä tänne. Tää nyt on osittain täällä kiinni jo, eli tänne menee nämä vaiheet ja plus ja miinus tähän oranssiin boksiin. Mikä jakokisko, mikä nyt onkaan. Nämä pitää kytkeä vaan akkuun, nämä 2 piuhaa. Ja sitten meidän pitää kytkeä, no täällä on tämä halo on kytkettynä jo, mutta sitten meidän pitää kytkeä täältä, tämä menee kaasukahvalle, niin me halutaan sieltä signaali tälle moottoriohjaimelle ja se on tuo vihreä. Eli mä tein tähän tämmöisen jatkon jo. Eli tämä meidän pitää kytkeä vaan tänne näin. Mikäs tää nyt oli sitten se kaasukahvan tuolla. Eli tuonne vihreeseen vaan kytketään tämä. Ja saadaan se kaasun tieto, kaasun signaali mennä tänne. Ja sitten toinen homma on se, onko se tämä nyt sitten tästä punainen, niin tämä on se nopeus, eli tässä on 3 asenteen nopeus. Tässä näin, niin meidän pitää saada nämä piivot kanssa kytkettyä sitten, ja ne oli muistaakseni nämä tässä. Että saadaan kulkemaankin tämä sitten tällä moottoriohjaimella. No niin, ja testin paikka. Toimii. Yes. Otan näitä kytkentöjä täältä vielä. Otan ne virrat pois, niin ei käy mitään ihmeellisyyksiä. Oho. Elikkä mä nyt tein tähän nyt pikakytkennä, elikkä mä kytkin tähän kaasukahvan nyt suoraan, eli se on tuolta, kaasukahva tulee tänne suoraan. Ja sitten mä kytkin sen nopeudenkin tänne suoraan, minneköhän mä sen laitoin. Täällä on tämä nopeus. Nopeuden valitsin. Se on siinä. Ja tietenkin tää virtalukon piuha piti laittaa, eli se oli tää punainen. Punainen täällä näin, mikä täällä on tällainen patentti, niin se piti tosiaan kans kytkeä. Elikkä piti ne 3 tohon laittaa vaan. Mutta mä nyt teen kohta tän vähän niinku paremmin, että tämä nyt oli vaan tämmönen testikytkentä. 3 asentojen nopeus, niin tämän piti kytkeä kanssa. Elikkä sen mä otin suoraan täältä vaan. Vähän typerästi vaan nopeasti liittimen takaa nuo johot. Ja tänne laitoin. Jostain syystä piti laittaa eri päin, eli tuo vihreä ei tullut vihreeseen, vaan se tuli tuohon toiseen väriin. Koska muuten tuo mun nopeusraja toimi väärinpäin, eli toinen moottori olisi mennyt täysvauhtia ja toinen olisi mennyt hitainta vauhtia. Siinä oli sellainen ongelma, että sen mä tuossa äsken huomasin. Mutta joo, tämä on sitten niin kuin näin kytketty, että tämä olisi niin kuin testi valmiudessa. No niin, molemmat renkaat täällä pyörii. Se hankala näyttää, mutta pyörii kumminkin molemmat, hieno homma. Niin, mä lupasin kertoa tämän lokarin korjauksesta. Eli tämä oli tästä kohtaa poikki. Niin kuin te varmaan näittekin Olette nähnyt mun aikaisemmissa videoissa. Elikkä käytännössä tää lokari on valion painava tommoseen jousittamattomaan peliin. Ja kyllähän nämä hajoaa niin kuin jousia tuistakin, mutta vielä helpommin tommoista justiin, missä ei ole jousitusta, niin ihan sen painon takia vaan, että jos ne olisi vaikka puoleen kevyempiä, niin nämä kestää huomattavasti paremmin. Mutta mä nyt kerron sitä korjauksesta. Eli mä korjasin tuon. Ja tuolla oli halkeama. Ja täällä oli pitkä halkeama. Elikkä ihan ekana hiotaan nuo kohdat, mitkä liimataan. Sitten jos on irronnut pala,
niin liimataan se tuohon kiinni. Mä käytän tämmöstä Pilteman liimaa, tämä on tosi hyvää. Tämmönen CA-liima. Tässä on erikseen tämmönen spray-kovete. Eli tuolla vaan liimataan kiinni nuo osat, mitkä on lähtenyt. Sitten sen jälkeen kun ne on liimattu, sitten vahvistetaan sisäpuolelta. Ja just halkeamakin, niin avataan sitä halkeamaa ekaa ja sitten liima sinne ja puristetaan yhteen. Ja siinä menee joku puoli minuuttia, niin on tuo liima kuivanut. Mutta joo, sitten ja tietenkin putsataan brake cleanerillä ennen liimausta. Eli eka hionta ja sitten brake cleaneria ja sitten aletaan vasta liimaamaan. Mutta joo, tässä nyt näkee tää homma, eli tässä pitää käyttää jotakin vahvikkeena täällä sisäpuolella, että se tulee kestää, että sä tämmöistä pystyisi näin nostamaan, jos tässä ei ole mitään niinku vahviketta tuolla. Eli mä käytän ihan tämmöstä jotain liinaa. Mä käytin. Tässä voi käyttää kangasteippiä tai ihan mitä vaan kangasta. Ihan mitä vaan haluaa ikinä, mitä keksiikään tosiaan. Niin. Mutta mä löysin tämmöstä liinaa, niin mä sitä käytin tässä näin. Ja tuli kyllä tosi huomaamaton tuosta korjauksesta, ettei sitä niinku huomaisi ollenkaan. Eli tämä kostuetaan täysin tuohon liimaan. Eli siihen leikataan, mutta äsken mulla on tommonen pieni pala leikattu kangasta siihen. Ja sitten vaan kostuetaan se täysin. Ja sitten vaan laitan tätä aktivaattoria, spraytä siihen vaan. Sitten se on valmis. Ja tähän voi laittaa useamman kerroksen, jos tahtoo. Mä nyt pistin näihin vaan yhdet kerrokset, että katsotaan nyt miten kestää, mutta siis tämmönen on tosi vahva. Otan tästä vaan näin kiinni ja tämä kestää, että ei niinku mitään ongelmaa. Tulee tosi vahva korjaus. Ja tämä kyllä kestää sitten pitkä aikaa. Ja mun mielestä niinku on turha ostaa näitä uusia, koska ne uudet hajoaa samalla lailla aina. Tästä näkee tuo halkeama, miten pitkä se oli. Tää tuollakin on tuo halkeama ja tuossa näkyy tuo. No nyt on lokarikin taas paikallaan. Mä pistin valokatteen, tommoset kumipirikat tonne väliin, niin jos noilla kestäisi vähän paremmin. Täällähän oli tämmöset ihan onnettomat pienet tämmöset kumit tuolla välissä. Jotakin näyttää paljon paremmalta. En tiedä näettekö te tästä, mutta ihan pikkusen niinku tavallaan harittaa nyt tuo haarukka tuossa. Kun mä jouduin sitä venyttää alalaitaa sen pari senttiä, niin just se huomaa niinku silmällä, mutta eipä tuo mitään haittaa. Mutta joo, sitten voitaisiin lähteä testaamaan. Tosi, meillä on yksi akku vieläkin vaan käytössä. Että en mä tiedä meneekö tää yhtään sen paremmin, mutta no kohtahan me nähdään. Toivottavasti. Mutta mä veikkaan, että 2 akulla tää voi olla melkoinen biisti jo. Jees, saa nähdä. Niin, punnitaan tää etuvanne nyt, että minkä verran tuohon tuli lisää painoa sitten nyt tuohon vempeleeseen. Elikkä tämä on nyt semmonen 8,5 kiloa suurin piirtein. Ja se paino, se moottori, mikä me laittiin eteen, niin se oli 16 kiloa. Eli tuohon tuli nyt painoa sitten lisää 7,5 kiloa. No, toivottavasti ei haittaa hirveästi, vaikka painoa vähän tulikin. Mutta joo, lähdetään ajelulle.
Kiitoksia. No niin, nyt olisi testinenkin takana. Ja tämähän lähtee nyt niinku haukirannasta. Mutta mitä sitten tapahtuu? Paikaltaan lähtö oli ihan älyttömän hyvä. Tää ei ole koskaan lähtenyt niin hyvin paikaltaan. Mut sitten tämä hyytyy. Tää kiihtyy johonkin 30 asti hyvin. Sitten tää niinku hyytyy tosi nopeasti. Ja hyvä, että täällä pääsee edes 40. Eli mä nyt epäilen, tai mä tiedänkin aika hyvin jo, mut kumminkin. Elikkä se on tuo etumoottori, tai siis sen moottorin ohjaaj, mikä nyt rajoittaa. Ihan vaan sen takia, koska mä nyt kävin ajamassa noilla molemmilla moottoreilla. Sitten mä otin etumoottorin pois, niin tää kulki paremmin. Miten se edes on mahdollista? Siis tämä kulki nyt paremmin pelkällä takamoottorilla kuin etu- ja takamoottorilla. Et semmoista. Elikkä se jotenkin rajoittaa se moottoriohjaaj, mikä siis tämän vehkeen mukana tuli, sitä kulkupuolta nytte. Elikkä paikaltaan lähtee ihan hullun lailla, mutta sitten kun pääsee tiettyyn vauhtiin, niin tää hyytyy totaalisesti. Että tää on niinku tosi niinku mielenkiintoinen. Eli voisiko olla mahdollista, että tuon etumoottorin moottoriohjaaj alkaa jarruttamaan, kun se saavuttaa tietyn kierrosluvun tai jotain muuta vastaavaa? Voisiko se olla mahdollista? Koska mä en tähän mitään muuta selitystä nyt keksi. Eikä se on sama asia, kun mä painaisin täältä jarrua pikkasen, laittaisin laahamaan jarrun täältä. Tai etujarru. Siltä se tuntuu justiin niin kuin alamäessä. Että ihan niin kuin joku painaisi jarrua. Tää on kyllä erittäin mielenkiintoinen homma. Mutta mä nyt ajattelin, että se on pakko kulkea kumminkin samaa vauhtia vähintään, mitä tuo takamoottori nyt sitä lykkää menemään, mutta ei näköjään. Että se jotenkin jarruttaa tuo etumoottori siellä. Pelkästään tuolla takamoottorilla tää kulki melkein yhtä hyvin, kun vertaa siihen, kun mulla oli tuo vanne tosiaan tuolla keulalla, ettei ole tuota moottoria tuolla. Elikkä jotenkin tuntuu, että tuo niin kumminkin rajoittaa tuolla, vaikka se ei ole toiminnassa tuo etumoottori, niin se rajoittaa kiihtyvyyttä ja kulkupuolta kumminkin pikkusen. Voiko se olla mahdollista? No kai se voi olla. Ei siinä nyt hirveästi ole eroa, mutta jonkun verran, että tää on nyt hitaampi kuin mitä ton etuvanteen kanssa. Että semmoista. Et ei ollut oikein onnistunut tämä homma näköjään. Täältä eestä tosiaan puuttuu se stoppari vielä, mikä tuolla takana on, mikä siis estää tämän moottoriakseli pyörimisen tuolta. Eikä tähän pitää se vielä laittaa jossain vaiheessa. Toki tämähän on niillä M12 pulteilla kiinni molemmista päistä, niin ne sai kyllä kohtuukireellä laitettua, mutta onhan se hyvä se stoppari tuossa kumminkin olla sitten varmuuden vuoksi. Ohjauslangon säädöstä haluan sanoa nyt sen verran vielä, että olen tässä kokeillut eri kulmia ja näin tuon keulan myötäisesti tämä tuntuisi toimivan kaikista parhaiten. Eli jos ton ohjaustangon pistää tonne taaksepäin enemmän, niin se ohjaus on tosi huono. Ja sitten jos pistää eteenpäin, niin se ohjaus on tosi harrikkamainen sitten. Eli se ajoasento menee huonommaksi sitten. Mutta näin on omasta mielestä paras. Tällä lailla. Joo, ja sitten mä haluan tästä pumpusta kertoa. Eikä mulla on tää tämmönen, no kaikki varmaan sen Xiaomin oman tietää. Xiaomin pumpun, niin tämä on Carson V2.0. Tämmönen. Ja tässä tosiaan on se hyvä puoli, että tätä pystyy käyttämään varavirtalähteenä. Eli täällä on tuo USB-C ja sitten perus USB-portti tuossa. Eli tässä on tuo PSI ja sitten on baarit. Ja tätä saa laitettua. Tässä on vaan semmonen ongelma, että jos mä tämän moottoripyörän tähän pistän, niin täällä on valot ja kaikkia tuninkinvaloja ja tämmösiä näin, mutta näitä nyt ei hirveästi tarvitse muuta kuin tuo perusvaloa. Mutta niin laitan täältä tuo moottoripyörä, mutta tätä ei pysty säätämään ollenkaan alle
1,8 baariin. Eli kun mä tämän pistän nyt päälle täältä, niin tää menee tuonne 1,8 asti. Tuo minimistä ei saa yhtään alemmaksi. Että se on tässä niinku huono puoli. Mutta muesta on tosi hyvä tämä. Ja tämä nyt ei hirveän kauan mene, kun tällä täyttää renkaan. Ja tää riittää niinku, sanoisinko noin, että ainakin kahteen renkaaseen. Tai mä oon 2 renkaasta täyttänyt, niin ainakin sen verran riittää helpostikin. Ja tää näytti vielä täyttöpykälää sen jälkeen, että ei lopu kyllä akku ihan heti kesken. Mä oon ite käyttänyt 1,5 baaria näissä. En tiedä minkä verran näihin kannattaisi laittaa, mutta kun tässä ei ole joustusta ollenkaan, niin enempää ei oikein kärsi pistää. No tuo 1,5 se on ihan hyvä, niin mä sitä itse on tykännyt käyttää. Että ei ole niinku liian kova. 1 baari on sitä niinku mukavia ajaa tietysti. Mutta se on taas sitten, että tuo kulutus lisääntyy, tuo akku tyhjenee huomattavasti nopeammin. Ja se on niinku siinä se ongelma sitten. Mutta joo, jos joku tämmöisen samanlaisen haluaa, niin tää on alle 30 € AliExpressistä, niin mä pistän tämän linkin tuonne descriptioniin video alle. Eli kiihtyy kyllä, mutta ei kulje. Vähän oli epäonnistunut viritys tällä kertaa, mutta se nyt sitten korjataan. Eli tähän tulee se parempi moottoriohjaaj ja sitten laitetaan toinen akku tänne. Niin eiköhän me niillä saa sitä kulkupuolta sitten paremmaksi. Mutta siitä sitten myöhemmin. Morjens!